meidän yhdessä tekemisessä mehän on hyvin paljon sitä, että on ystävä, joka kanssa voi puhua kaikkia asioita, mitä mieleen juolahtaa. Niin, vaihtaa kuulumisia ja käydä ihan arkisia asioita läpi ja molemmin puolin. Ja niitähän molemmilla riittää. Halusin lähteä sen takia ehtimään sitä, koska paljon kivempaa ja niin virkistävämpää se on, että niin voi vaihtaa jonkun kanssa ajatuksia ja kysyä mielipidettä tai neuvoa, kun istuu vaikka kotona yksinään hiljaa. Se on paljon virkistävämpää. Sitten voi käydä jonkun kanssa vaikka välillä jossain. Sen kyllä huomaa, että aika mennään loppuun aina kesken melkein päivästä, kun nähdään, että kyllä sitä juttua riittää. Ainakin minusta. Kyllä, ihan sama hyvä, että täytyy miettiä, että mihinkäs tämä aika meni ja koska seuraavan kerran. Moikka! Tuu mukaan ystävätoimintaan. Pääset toimintaan mukaan ottamalla yhteyttä paikallisosastoon tai rekisteröitymällä omaan Punaiseen Ristiin.